Aloitellaan miesten superpesiksen runkosarjan kohtaamiseen. Sotkaviemi vastaan Attioi urheilijat lehdistötilaisuus. Tänään ottelu Jymylle 2-0 jaksoi 5-3 ja 3-0 lehdistötilaisuudessa. Joukkueiden ykköspalkitut aloittaa sieltä vieraista Timo Kallio. Tänään semmoista tirsamaista tuttua sisäpeliä ja myös ulkopeliä ja siitä varmasti tuo palkinnon syrjääkin kiinni. No joo, sanotaanko, että ne ihan kohtalainen peli, että ehkä osaa sitten meistä ehkä alisuoritti, kun se palkinto mulle nyt napsahti tällä kertaa. Veikkasin näin. Minkälaiset mietteet näin tuosta ottelusta muuta, että omalta osalta ja myös joukkueperspektiivistä? No ei siinä mitään klassikkoaineksia kyllä ollut, että ei kaukana siitä, mitä on normaali tunnetila, mitä tänne tullaan pelaamaan. En tiedä, onko vähän väsynyt tässä porukalla, että ei taho sytyttää oikein mikään. Niin, onko tuo se asia vai minkälaisia asioita ylipäätään, jos alkukauttakin peilaat, niin kaipaat semmoista terävöittämistä? No ei, se oikeastaan, se on niinku, joka pelissä tulee vähän erilaisia virheitä, että jos niitä ehjiä saatu ja sitten sitä kautta ei ole ehkä se itseluottamus vielä noussut sille riittävälle tasolle. Että, niin siihen varmaan mitään yksittäistä syytä on ollut. Välillä kulkee joku toinen osa-alue ja välillä joku toinen ja niin semmoista ehjiä suunnitusta oikein vielä löytynyt. Kiitoksia, otetaan sitten. Kiitos. Kotijoukko ykköspalkittu Niilo Piivuniemi, siitä tänään kunniajuoksu ja yksi tuotu 8-10 kärkilyönnit. Pallokin napsahti tuohon ohimon kupeeseen. Onneksi kypärä taisi olla välissä. Minkälainen peli oli tänään? No joo, eihän se mitään juhlaa kummaltakaan ollut, että yllättävän vähän tilanteita. Tilanteita kuitenkin tuli molemmille joukkueille. Vaikka hyvää keli oli ja pompunlyöjiä on molemmissa joukkoissa ja muuta, niin siinä aina jotakin häsmäkkää välillä oli. Ja meillä ei ollut eteniä jokeria sitten ja pari vuoroa ainakin meni vähän siinä, että 0-2 ei tahattu päästä kentälle. Eipä siinä nyt sen kummempaa, mutta se ei vaan niinku, vähän se rytmi karkasi sitten siitä ja jäi sitten ne kotitusyritykset aika vähälle. Mutta näin. Ei ilmeisesti kuitenkaan mitään pahempaa tapahtunut siihen tärskyssä, minkä tuohon ykköselle sai. No ei varmaan. Kaikki on ehkä suurin piirtein kunnossa, että löysin tänne vippitelttaankin vielä. No minkälainen, pakko kysyä tässä, tiivis ottelutahti ollut nyt tässä tämän koko heinäkuun sinä kärkietenijänä ja kaikki pelit tuossa pelannut, niin minkälainen tämä tahti on kärkietenijälle? Samaa tahtihan se on kärkietenijälle mitä lyöjäjokerillekin. Tai ehkä avistuksen enemmän joudut juoksemaan. No ehkä voi olla joo, mutta ei sitä nyt joka pelissä kuitenkaan ihan hirveästi tarvii. Että enpä mä tänäänkään kovin monta kertaa kolmosella käynyt. Aika vähällä pääsi. Lepovuoro toisin sanoen. Kiitoksia Niilo Piivuniemi, jos ei lehdistöllä ole kysyttävä pelaajille. Niin ole hyvä. Loppuverralle otetaan sieltä pelijohtajat sitten seuraavaksi eetteriin ja aloitetaan Tattio-urheilijoiden pelijohtajasta Jussi Haapakoskesta. Niin, ihan tälleen ensi purasulta, minkälainen matsi tänään tällä hiukassa nähti? No, taas tuossa varmaan molemmat pelaajat sanoa, että ei se varmaan mikään klassikko ollut kyllä. En tiedä, harmittaa, että me päästiin 3-1 tuossa ekalla jaksolla johtoon ja sitten en tiedä mihinkään polveen vai pakaraan vaan mihin se osui ja sitten se vielä kaiken lisäksi pyöri tuonne järven rantaan ja siitä kaveri peliin mukaan, mutta kyllä me oltiin tänään vaisuja, jos ihan rehellisiä ollaan ja ei ollut kyllä viimeistä potkuuta. Tauolla yritin vähän herätellä porukkaa ja potkia persuksille, että nyt ollaan pelaamassa ja ei se vaan lähtenyt kyllä tänään niin missään vaiheessa. Mielestä kuitenkaan, että se 3-1 oli meidän etsikkoaika ja siinä tuli kaveri heti seuraavassa vuorossa tasoihin ja sitten oltiin huonompia. Niin ennen peliä peräänkuulutit huolellisuutta ja sitten sisäpelissä semmoista painetta tuonne Jymyn ulkokentälle, mitenkä näihin ennakkoajatuksiin sitten tänään pystyttiin? No se oli just näin, niitä painotettiin ja se, että huolellisuutta, niin sitten menee meidän polven kautta tuonne järveen se pallo, niin siinä on se kuvaus, mikä meillä tänään oli ja ei mitään, nyt päästään levähtämään ja ei nyt toki pitkään aikaa, mutta päästään kuitenkin ja vähän kerää energiatasoja ja tullaan uutena joukkueena perjantaina kentälle. Kiitoksia.
jos kääntää vähän katseita tulevaan, niin nyt tässä oikeastaan runkosarjan puoliväli häämöttää, niin minkälaisilla teemoilla pattiurheilija lähtee tähän runkosarjan loppupuoliskolle? No kyllä me lähdetään hakemaan sitä omaa peliä ja tasaisuutta tuohon peliin, että me saataisiin se koko peli mentyä, niin kuin, mentyä hyvällä tasolla. Että meillä ei sitä ole vielä sillä lailla tullut ja lähellä se on ollut, mutta ei ole tullut ja siihen on, niin kuin, siihen on iso tähtäimet ja sitten tämä ulkopeli, että siellä ei vaan näissä tiukossa peleissä ei kärsi virheitä, räpylävirheitä tulla ja se pitää parantaa. Kiitoksia. Otetaan sitten Sotkamo-Ymyn pelijohtaja Jani Komulainen. Paljon on tuossa tullut kommentteja, löytyykö vielä eri perspektiivistä sitten annettavaa yleisesti tuosta pelistä? No eipä sen kummoisempaa. Pelattiin semmoinen tasaisen hyvä peli, johon niin kuin ollaan kuultu tässä, niin sattui ja tapahtui sellaisia asioita, missä on vielä parantamisen varaa. Ja, tosi tyytyväinen, että pystytään ikään kuin tässä ottelutahdissa pelaamaan semmoista niin kuin tietyllä tasolla koko ajan ja semmoista rauhallista pesäpalloa. Ja aina siltä joku sitten niitä ratkaisee, että Rope ja Lauri on erittäin hyvässä lyönnissä. Ja eilen kun saadaan tilanne, että sieltä saadaan juoksuja ja Rikuniemi ottaa hienosti kopit pois takakentällä. Niin miten tuossa ainakin, jos katsoo vähän taaksepäin kanssa, niin Kempele peliä ja tänäänkin niin oli orastavaa sellaista, että siellä kakkoskeulasta niin kun tulee niissä tilanteissa, kun se ykköskeula ei sitä tilannetta saa, niin tulee ratkaisu voimaan myös tuohon sisäpeliin, niin minkälaisia viitteitä se antaa peliä? No tämä on taas, jos viittaa tähän ottelutahtiin, lähes tulko aina tästä puhutaan joka lähistössä, niin tästä näin, niin se on yksi sellainen voimavara, että ei tarvitse tuotakaan niiloa kuormittaa niin kovasti, että pystytään pelaamaan laajasti koko joukkueella ja mitä enemmän pojat saa nyt pelata tuossa noin, niin sitä paremmin se näköjään lähtee kulkemaan ja jos vaan peli pyörii sillä tavalla, että kaikki pääsee pelaamaan, niin se on kahdestakin syystä hieno juttu. Tuosta, minkä kerrot, sieltä löytyy niitä ratkaisijoita ja toinen sitten, että kuorma vähän ykköskeulassa sitten pienenee. Sivutaan vielä sen verran ottelutahtia nyt 7 päivää 4 peliä, joista nyt 2 takana ja 2 kovaa back-to-back peliä niin sanotusti edessä. Finaali uusinta Joensuun Mailan kanssa tiistai torstai akselilla. Minkälainen ehkä mittari tämä tämmöinen odotettu kohtaaminen? No herkulliset ottelut on ilman muuta, että tällä hetkellä varmasti meidän ohella se paras joukkue tässä sarjassa ja päästään sillä tavalla mittaamaan omaa ja heidän tasoja ja vähän suuntaviivoja sitten, kun meillä alkaa jossakin vaiheessa se pieni harjoittelutauko, että mihinkä meidän pitää keskittyä. Ja mielenkiinnolla odotan, tulee varmaan tosi hienot kamppailut ja huikea tunnelma molemmissa paikoissa. Uskon, että, ja tiedänkin, että molemmissa paikoissa on tupa loppuun myyty, niin kyllä tosi kiva on päästä pelaamaan. Otetaan vielä Jymyn puolesta kanssa runkosarjan lähestynyt tässä puoliväliä, niin mitkä on ollut, jos ytimekkästi sanot, positiiviset asiat Jymyn alkukaudesta? No kokonaisuutena tuo ulkopeli, joka oli, jos se oli hivenen kysymysmerkkiä harjoituspelien perusteella vielä, niin siihen täytyy olla erittäin tyytyväinen, että näinkin tämmöistä lyöntiporukkaa vastaan ja näytti aluksi, että vyöryttävät vaan tilanteita ihan miten haluavat siinä, niin saumat rikki ja niin poispäin, niin 3 juoksua tässä kelissä, niin se on kyllä tosi hieno suoritus ja se on ollut se meidän kulmakivi koko ajan, ettei semmoisia repsahuksia ei ole tapahtunut ollenkaan ja sitten taas sisäpelin puolella, niin paljon on vielä semmoista parannettavaa, mitä voidaan tehdä paremmin. Kiitoksia. Onko lehdistölle kysyttävää? Ei ole. Päätetään tämä lehdistötulostus tähän. Kiitoksia. Kiitos. Pattiolle turvallisesti kotimaan. Kiitos.